Jos mä kärsin, mä kuolen. Eikö se? jos mä kuolen, mä kärsin. On aika pistää vähän maustetta peli. Multa löytyy chili. Hetkinen, puhelin. Mitäs? Halo? What? Turpa kii. Sori, vuosi 2013 soitti ja halusi haasteensa takaisin, mutta mä sanoin, että ei. Mä tuon nää takas. Kärsimys on jees. Cheers, mate. Cheers, mate. Näillä viiksillä mä en kuole. Ja tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä EA:n kanssa. Me päästään pelaamaan tänään uudella hahmolla, Fusilla. Me päästään uudelleen muotoiltuun King's Canyoniin. Ja jos mä kuolen, homma muuttuu tuliseksi. Jokainen tykkäys tähän videoon parantaa mun pH-arvoja. Tasapainoa tuolla vatsassa. Auttakaa miestä ärässä. Vähän täällä on siistit skinit. Jarr, maa krapu. Ei mulla varmaan näihinkään riitä. Ei, näitä mä voisin unlockkaa. Mikä olisi siisti? Tavallaan mä tykkään tästä punaisesta kyllä. Unlockataan toi. Se me saadaan tehty. Looking good. Sitten muuta kuin peli. Tää riippuu niin tiimikavereistakin, ketä mä saan mun puolelle. Antakaa mulle tää uusi hahma. Kaveri, joka tykkää räjähteistä. Niin mun vatsakin. Tsekatkaa, tää mappi on kyllä saanut aivan uuden ilmeen. Okei, minne mennään? Mä luotan teihin kyllä ihan täysin. Älkää antako mun kuolla. Mitä ikinä teetkään, älä anna mun kuolla. Okei? Älä jammaile, vaan vahdi mun selusta. Kiva, että meillä on yksi afgaaja. Come on! Tule sieltä. Oi, se liikkuu! Yes. Tää kaveri tykkää räjähteistä. Tää niinku toi ability ja sit toi special hommakin. Ne on molemmat jotain paukkuja ainakin, mitä mä oon ymmärtänyt. Missä täällä on porukkaa? Täällä on porukkaa jossain. Tuolla. Mä heitän sinne vaan naatteja. Tää muuten saa paljon pidemmälle heitettyä näitä kaikkia. Tällaiset jotkut paremmat equipmentit tähän. Siellä on joku. Vähän teitä maake. Voinko mä ampua tämän kanssa? Voin. No se ei paljon tehnyt damage. Pistetään tohon tollasta, ette pääse sieltä nimittäin. Mun on pakko yrittää hakea toi. Mun on pakko yrittää hakea toi, en mä voi jättää mun kaveri. Juokse! No! Okei. Seuraava peliä. Pidetään polttaa näin paljon. Tää saa mulla aikaa hika. No. Oh, it's... Joko se hikka meni? Meni varmaan. Mä saan tähänkin matsiin onneksi. Uuden legenda. Mitä meillä on täällä? Mä en halua kuolla uudestaan. Täällä on parempaa kilpeä tyypit. Parempaa kilpeä! Täällä on toista. Miksei mä hommannut maitoa tai jotain samalla? En mä voi kuolla useita kertoja. En mä vaan voi. Joo, upeeta. Meillä on vaan toinen tiimiläinen mukana. Se mikä tekee esim. Näistä chileistä parempia kuin esim. Habaneerot, niin nää polttaa lyhyemmän aikaa. Polte on suht yhtä voimakas ainakin alkuun. Mun naama puutuu, miksi mun nenä puutuu? Kyllä jo, tää alkaa olla voiton puolella. Alkaa olla voiton puolella tää polta. Nyt on fyysiä minun elimistössä. Tää on sitä polttoainetta. Vanha kuoma Spitfire. Sitä minä ainakin teen tällä hetkellä. Sen lisätä tuntuu myöskin. Korvat. Mä en tiedä miksi tää tuntuu korvissa. Ai niin, tässä on tuplahypytkin. Tämmönen boosti. Jota mä en nähtävästi osannut käyttää edes. Oh no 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 no. Missä? Missä se näki? Tuolla menee. Yeah, mennään hunttaas. Mennään hunttaa. No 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 no. Mä hiilaan. Odota, mä hiilaan. Oh no. Mä heitän kaikki pommit ton. Jes, mä tein vähän damage. Hyvä. Ei! Ei! Oh, ja te vaan siellä nautitte, niinkö niin? Paras nauttia. Tää on iso, mutta eihän siellä koolla väliä niin. Ah! Oh. Mhm.
Oho. Come on. Next one. Ah, tähän jää vielä vähän. Oo, kaikki polto on näissä siemenissä. Noni. Ottakaa mulle minuutti. Mun täytyy kerätä itteni. Jesus. Kiva. Kylmä sana. Voitan puolella. Me ollaan selätty toinen chili. Tiedättekö, nyt on ihana. Nyt on hetki, kun milloin tää ei niinku ylitse pääsemätöntä tää polte. Mä pystyn puhumaan. Mä pystyn pelaamaan. Se lamaannuttaa kaikki aistit toi chili. Älkää jättäkö mua tyypit. Älkää jättäkö mua. Vihu ja tähtäimessä, selvä. Tutkitaan nopeasti tää. Oh yeah! I did it! Mä daunasin se. Ja minähän myös viimeistelen se. Yeah! Ensimmäinen tappo. Vähän täällä on hyvää luuttia. Mitäs? Hei, siellä on carbine. Mä otan sen. Sitten mä otan Spitfiren toiseksi aseeksi. Oh yeah! Looking good! Mulla on hyvä usko tähän tiimiin nyt. Jos tää voisi olla semmonen rundi, milloin mä en kuole. Et me voitettais tää. Mä oon oikeesti, mä oon paras. Tsekatkaa, mä oon paras. Yeah! Antakaa niille isän kädestä! Mä en tiedä mitä tuolla tapahtuu. Tää on oikeesti, tää on kunnon battle. Oliko se viimeinen? Ei oo, tuolla, tuolla! Yeah! Ei tässä taas tollasta tonne, no niin! It's fuse in the house! Kyllä me viientää vielä, me viientää, mä en kuole. Mä pidän siitä huoli. Ah! Assistia pukkaa, kato, kyllä musta on jotain hyötyä. Hetkinen, kaksi muuta jäljellä. Ja tää alue tuli just meille. Tuolta tulee viimeinen squadi. Ai että, kato. Onko se niin, että ei chiliä tänään? Tai siis tässä pelissä. Me ollaan keskellä aluetta. Meillä on high groundia. Siellä menee, voi että. Kuinkahan pitkälle tää voi heittää nämä naatit? Näin pitkälle. Joo joo, sinne vaan. Tästä on hyötyä, kun tää fuse. Sinne niin. Nää lentää pitkälle. Ei se pääse tänne. Ei se vaan pääse. Niin. Ei se vaan... Noin. Yeah! Kiitos. Oi, kiitos. Kattakaa nyt, miten hyvin mä olin hyödyksi. Yksi tappa. Okei, let's go, tänne näin. Kiva, että täältä löytyy kaikkea muuta kuin aseet. Siinä on jotain. Sentinel. Oh, mä säikähin näitä. Oh yeah! Eiks näistä saa jotain? Kyllä. Hyvin juttui. Kiitos. Kiitos, jätti vieterimies. Nää oikeesti tekee jotain Titanicia. Don't ever let me go, Jack. Ei koskaan. Ai, te menitte jo sinne. Sori, mä ihastelin tätä Titanikin. Joo, okei. Okay. Miten sinne pääsee? Tästä? Wow! Okei. Okay. Älkää menkö sinne kuolemaan, joko? Please, tyyppi. Älkää jättäkö tätä mun kontolle. Wow! Ainakin mä yritin. Hölökyn kölök. Ei hävek. Oh joo, tää on tulinen yksilö. Ah, tää. Nyt on vaan kärsivä. Nope. Tää on paha. Hei! Mä saatan uuden aseen. 30-30 repeater. No. Tuolla on vihuja. Minä osuin vihuun. Missä ne vihut on? Ne on tässä. Oh no. No! Oh.
Mä en oo nössö. Tämmöset on pikkupoltteita. Tiedättekö, vähän kutittelee vaan tuolta kielen alta. Mulla on yksi chili enää, mut mä en aio syödä sitä. Mä aion voittaa tän matsi. Mun vatsassa tuntuu jo. Siellä tuntuu siltä, että mä en halua syödä enää yhtäkään chiliä. Semmonen kevyt närästys. Mitä mä tarviin? Mä tarviin tohon joo, paremman mägi. Isompi lipas, kiitos. Sä tarvit chiliä, et sä mitään barrelia tarvi. Mutta we going. Ja mulla on hyvä... Mitä tää kiipee puita? Älä ala kiipee. Mulla on hyvä usko tästä rundista. Hey guys! Mulla on hiki, joten voitaisko pelata siihen malliin? Nyt mä sain tohon ton mägin, kiitos. Oh! Mistä? Oi! Tyypit! Tyypit! Help! Help! Okei, nyt on... Nyt on tosi kyseessä. Nyt on tosi kyseessä. Se chili ei houkuttele. Niin mä mieluummin piikitän itteeni. Älä huoli, mä hoidan sut ylös. What? Hei! Hei, se kuoli se yksi, mutta täällä on toinen vielä. Ja sinä... Oh, come on. Ei, nyt loppu tollanen pelleily. Sinä siellä! Melkein hengiltä. Kyllä mä saan sen vielä. Siellä on toinen. Siellä on molemmat aika rapeina, hei. Tosta vähän naattia. Siis kuinka monta squadia täällä on? Mä en tiedä. Yksi down. Toinen. Ei, en osu. Et karkaa. Oh! Kyllä! Mulla on aimbotti nähtävästi. Mitä, 4 tappoa jo? Täällä on lisää vihuja. Let's go! Okei, paitsi... Niitä on ihan uusi squadi taas. Oh no. Oh no. Hetkinen. Täällä on 4 vihua. Täällä on 2 eri squadia. Nonne! Ei, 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 ei. Mun selässä. Oh no. One guy solo. Oh no. Onks tää virhe? Tää on virhe. Ei! Viimeistä viedään, viimeistä viedään. Hyvä. Toivottavasti ruoka haluaa säilyä hyvin. Mulla on ainakin nimittäin chili tuppo ihan hyvin. Hetkinen, niin joo. Punaiseksi. Punaiseksi muuttuu. Tässä mun pitäis pystyä tekemään loppuspiik. Kiitos, että katsoit tämän video. Ja kiitos IElle tästä yhteistyöstä. Tsekatkaa Apex tämän videon tiedoista. Tai kommenttikentästä. Tää ilmainen peli Plekka 4:lle, Plekka 5:lle, Xbox Oneille, Xbox Series X:lle, S:lle ja PC:n puolelle. Originista ja Steamista löytyy. Ja nyt tää peli on tulossa myös Switchille. Oliko siinä kaikki, mitä mun piti sanoa?